No niin, tervehdys kaikille. Ihan lyhyt esittely ensin. Eli mä oon Lindbergin Päivi kehittämispäällikkönä THL:ssä ja mulla on semmoinen pitkän aikavälin osaaminen, tietotaito lasten kanssa työskentelystä ja sitten ihan henkilökohtainen kokemus. Mulla on 2 aikuista lasta ja 3 ihanaa lasta. Hei, vihdoinkin me ollaan tällä teemalla täällä. Tosi kiva olla. Vähän jännittää, koska viimeisetkin tunnit ollaan painiskeltu tämän valtavan vastuun äärellä, mitä me koetaan tämän toimintakulttuurin muutoksen ja kaikkien niiden lukuisten ihmisten osallisuudesta tämän verkkokoulutuksen tekemiseen. Mä oon Katja Sankalahti ja kehittämispäällikkönä THL:ssä, siellä toimintakulttuurimuutostiimissä ollaan molemmat. Ja sitten mulla on kotona käytännön kokemusasiantuntijuutta. Mulla on 4 lasta, 11, 10, 7 ja 2,5-vuotiaat. Että varmasti tulee tämmöisen kokemusasiantuntijan ääni myös tänään, että kuunnelkaa sillä korvalla. Joo, eli tässä nyt oikeastaan ensin kerron vähän sitä historiaa ja tämän pitkän prosessin, mistä Maria-Kaisa jo tuossa sanoi. Sen jälkeen mennään pikkasen tähän, että mikä tämän meidän kokonaisuuden se paradigma on, eli juuri tähän, mitä äskenkin Suviana tuossa puhui, tätä lapsinäkemystä ja ylipäätään tätä meidän toimintakulttuurin näkökulmaa avataan. Ja sitten sen jälkeen kerrotaan, avataan nämä sisällöt, näytetään teille vähän, että mitä täällä nyt sitten on, pieniä makupaloja ehkä, ja sitten lopuksi kerrotaan vielä, että miten tästä nyt jatketaan eteenpäin. Ja sanon heti tähän alkuun, että te tuutte kuulemaan täällä muutakin ääntä kuin minun ja Katjan äänet. Ja täällä on tuttuja ja tuntemattomia varmasti näkyvillä tämän esityksen aikana. Ja se on koko tämän meidän verkkokoulutuksen idea myöskin. Nyt tulee video. Aloitetaan tämmöisellä sisäänheittovideolla nyt. Suvi-Anna hyvin johdatteli meitä ja nyt sitten Jukka Mäkelä heittää vielä lisää pökkää pesää. Kohtaaminen, kuuleminen on meidän. Ääni ei tule. Ääntä. Sitä oleellista asennetta, jota täällä usein tai liikkeen. Sitä alkuun. Me ehkä halutaan kuulla myös Jukka sun ääntä. No se voi kyllä. Katsotaan, saadaanko tekniikka toimii. Jos ei, niin kiitos mielellä. Nyt se pitää olla tuollaista. Tuo sori. Mä en tiedä, miksi se ääni. Nyt se pitäisi lähteä jo se ääni. Joo. Niin. Ehkä tässä tätä aikaa voi sitten, kun odotellaan Jukan ääntä, niin käyttää siihen, että miten kannattaa suhtautua verkkokoulutukseen, luo luottamusta, suojele lasta, niin ei ehkä perinteisellä kouluttautumismielessä. Sitä ei ole ajateltu yksin suoritettavaksi, vaan ennen kaikkea yhdessä pohdittavaksi. Ja sen vuoksi siellä on erilaisia videoita asiantuntijoiden ja ihan lasten ja nuorten ja äitin ja isän videoita, haastatteluita koottu sinne mukaan, jotta ne virittää kaikkia meitä pohtimaan sieltä lapsen ja perheen näkökulmasta asioita. Se suositus siitä, että verkkokoulutukseen ei ajateltaisi, että okei, että nyt otetaan tämä esiin ja tehdään pois alta. Silloin se ei toimi, se ei palvele teitä. Mutta me ehkä enemmän kiinnitetään huomiota siihen, että millä tavalla lähiesimiehet ottavat tämän omakseen, koska sen tavoitteena on olla hyödyllinen siellä työyhteisössä ja yhteistyökumppaneiden kanssa pohdittaessa asioita. Ja jotta saadaan toimintakulttuuria edistettyä entistä lapsia perheystävällisemmäksi. Ja miksi lähiesimiehet, niin he tuntevat oman työyhteisönsä, he tietävät,
mitkä ne teemat on ja millä tavalla juuri tässä paikallisessa työyhteisössä, tässä kontekstissa kannattaa käsitellä. Ja sen vuoksi he pystyvät myöskin johtamaan aikaa, varaamaan sille tarvittavan ajan. Tuolla verkkokoulutuksessa on ystävällisesti annettu osviittaa, kuinka kauan mikäkin oppimispaketti vaatii aikaa, mutta se on vain suuntaan antava, koska se riippuu ihan siitä tarpeesta, minkä verran käytetään, tai ja mahdollisuuksistakin, että minkä verran voidaan käyttää kunkin teeman ympärillä aikaa. Jukka, mä luulen, että sun kannattaisi avata ääntä kohta. Toivottavasti tämä ei ennakoi verkkokoulutuksen teknisiä ongelmia. Joo, ei nyt ei saada kuulumaan. Okei, no mutta ehkä me... Mulle kävi näin myös Rovaniemellä, että jos täällä on rovaniemeläisiä, tai ketä siellä oli valtakunnasta paikalla, niin Joo, no ehkä me jatketaan. Tämä olisi ollut erittäin kiinnostava ja pysäyttävä vielä. Suosittelen, että sitten itse käytte tutustumassa verkkokoulutuksessa tähän. Tässä on myös ääni. Okei, no sä voit käynnistää, mä voin jatkaa juttelua. Mä voin itse asiassa kertoa, en mä tarvi noita dioja nyt siihen, niin voin kertoa vähän tästä historiasta. Eli tässähän on pitkä tausta tälle koko kokonaisuudelle, eli oppaalle verkkokoulutukselle, että 2013 kun käynnistyi tämmöinen lasketut hanke, joka oli tämmöinen lastensuojelun kehittämistutkimushanke, niin siihen ruvettiin tekemään isoa koulutuskokonaisuutta ja sitten ymmärrettiin, että jos se halutaan saada lanseerattua kunnolla koko maahan, niin se kannattaa tehdä verkkoon. Ja silloin lähti liikkeelle tämä työ. Ja sitä tehtiin laajoissa työryhmissä ja siinä oli paljon tämmöisiä erilaisia workshoppeja, että osallistettiin ihmisiä sitä sisältöä rakentamaan ja pohtimaan, että mitä se kannattaa tehdä. Ja siitä sitten rakennettiin hyvinkin aktiivisesti se pari vuotta. Meillä oli koko ajan tämmöisiä teknisiä ongelmia siinä vaiheessa ja jouduttiin niiden kanssa kamppailemaan, mutta lopulta saatiin sitten koostettua tätä kokonaisuutta. No sitten tuli LAPE ja päätettiin, että tämä itse asiassa yhdistetään nyt LAPEn tavoitteisiin tämä kokonaisuus. Ja oikeastaan voisi sanoa, että silloin meillä lähti noin vuosi sitten niin kuin aktiivisesti, voisi sanoa, lähti kokonaan uudelleen rakentaminen. Tämä nyt, että jotkut teistä ehkä ovat tutustuneet siihen vanhaan verkkokoulutukseen tai vanhaan oppaaseen, koska ne olivat pilottiversioita ja niitä laajasti pilotoitiin muun muassa Helsingissä Eksoten alueella, sitten oli JIK kuntayhtymäalueella ja sitten Nurmijärvellä, missä näitä pilotoitiin. Ja kerättiin pilottipalautteet ja myös niiden pohjalta sitten jatkettiin tätä kehittämistyötä. Ja ollaan sitten nyt tässä tilanteessa. Eli meillä on nyt sitten valmiina aivan unituore, eilen illalla myöhään linkattu verkkokoulutukseen opas. Näette sen tuossa. Ja verkkokoulutus, jota sitten tullaan esittelemään. Ja näissä oikeastaan voisi sanoa, että tämä uusi on jatkumoa sillä tavalla siitä vanhasta, että siellä on toki paljon samaa, mutta tässä on nyt jotenkin vielä enemmän pyritty nimenomaan tähän toimintakulttuurin muutoksen näkökulmaan tässä uudessa versiossa ja nostettu sitä lapsen ja nuoren näkökulmaa vielä paljon vahvemmin esille, että jotenkin semmoisesta palvelunäkökulmasta ehkä enemmän sinne toimintakulttuurin muutoksen tuen näkökulmaan. Eli sitä muutosta, mitä te nyt maakunnissa vahvasti teette, olette menossa jo ja olette pitkään tehneet monet maakunnat tätä työtä, niin tästä tulee niin kuin yksi lisätuki sille työlle, mitä te nyt olette tekemässä. Ja eli oikeastaan pyritään tällä vastaamaan kaikkiin näihin tavoitteisiin, jotka teille on LAPEn kautta jo tuttuja, että kohdataan paremmin, ammattilaiset osaa kohdata paremmin lapset, nuoret, perheet, se pohjaa siihen luottamukseen. Ja myöskin se, että tunnetaan ne lapsen oikeudet, mistä äsken puhuttiin,
osataan tehdä entistä parempaa yhteistyötä ja myös tähän liittyy nyt vahvasti se luottamuksen näkökulma ja mikä on tämän meidän koko kokonaisuuden nimi, luo luottamusta. Että se on ihan semmoinen niin kuin ydinjuttu, että se ei ole sattumalta täällä nimessä. Ja se, että otetaan nämä lasten ja nuorten mielipiteet paremmin huomioon ja myöskin sitten nämä lapsivaikutusten arviointiin liittyvät kysymykset tulee täällä, että me ollaan tänne johtamisen osioon sitten erikseen tuotettu myös jotakin välineitä ja osviittaa siihen, että miten näitä voisi edistää. Mutta katsotaan, se on tuossa. No niin, katsotaanpa lähteekö se täältä. Joo, tämä oli hyvä pointti. Aha. Ota sen pois naruksella. Eli täällä on nyt joku... Kohtaaminen, kuuleminen on meidän... Täällä on joku ääniongelma nyt sitten. Sitä oleellista asennetta, jota mä usein kuvan. Täällä kuuluu ääni, mutta hei, yes. No nyt se on kyllä ihan täysin. Kohtaaminen, kuuleminen on meidän keinoja välittää sitä oleellista asennetta, jota mä usein kuvaan niin kiinnostuneen kunnioituksen ja myötätunnon. Tämä onkin hyvä tämmöinen kenraaliharjoitus. Me ollaan menossa lastensuojelupäiville ensi viikolla. Nyt. Kohtaaminen, kuuleminen on meidän keinoja välittää sitä oleellista asennetta jo kohtaamalla. Ei. Sä pistit sen itse videon vahingossa loppuun, vedä tosta. Tekniikka. Ei meidän ehkä ihan kannata katsoa alaa vielä. Kohtaaminen, kuuleminen on meidän keinoja välittää sitä oleellista asennetta, jota mä usein kuvaan niin kuin kiinnostuneen kunnioituksen ja myötätunnon asenteeksi, joka on oikeastaan ainoa keino houkutella toista yhteistyöhön. Ja ilman yhteistyötä suurin osa meidän työstä itse asiassa on ihan hukkaa. Yhteistyö on luonnon niin kuin ydin sille, miten asioita saadaan eteenpäin. Ei kilpailu, niin kuin meidän kulttuurissa usein ajatellaan, vaan oikeasti se, että asetutaan tekemään yhdessä. Ja yhteistyö on mahdollista silloin, kun houkutellaan toisessa esiin halu yhteistyöhön. Suomessa on hyvät ja luotettavat rakenteet koulumaailmassa ja terveydenhuollossa ja sosiaalihuollossakin on, niin kuin, ja ne on tietysti turvatekijä, mutta ne on niin kuin sellainen kalpea aavistus siitä, mitä todellinen luottamus on, mitä on inhimillinen luottamus. Ja se syntyy tämän rakenteen sisällä asenteen kautta, jossa on kiinnostunut, on kunnioittava, on myötätuntoinen ja ilmaisee sen tulemalla yhteyteen eli kohtaamalla. Sen verran vielä sanon tähän väliin, että ihan niin kuin tulkeillekin tiedoksi, että näihin kaikki videoihin tulee vielä tekstitykset. Et meillähän on osassa näistä vanhoista, mutta tässä näihin pätkiin myös tehdään vielä tekstitykset. Ja muutenkin tähän tullaan tekemään vielä esteettömyystarkastus, sitä ei ole vielä tehty. Ja tässä on myös menossa nytten tällä hetkellä meistä riippumattomista syistä ja tietämättämme on tämmöinen käyttäjä testaus, missä testataan niin kuin tätä volyymiä. Eli nyt kun te kaikki innokkaana tämän jälkeen menette tänne, saatte kaikki maakuntien ihmiset tänne ja me saadaan se 150 000 käyttäjää tänne, niin voi olla, että ennen ensi kuun alkua vielä jotakin teknisiä ongelmia saattaa esiintyä. Me emme osaa tähän nyt vielä sanoa niin kuin ihan varmaan, mutta että koska meidän näin isoilla volyymeilla sitä ei ole vielä kokeiltu, että mikä tämän oletusarvo nyt tulee toivon mukaan olemaan. Mutta me jatketaan tästä eteenpäin. Katja jatkaa nyt. Joo, Jukka johdatteli hyvin ajattelemaan toimintakulttuurin muutosta. Eli mistä me puhutaan, kun me puhutaan lapsi- ja perheystävällisestä toimintakulttuurista tai toimintatavoista? Ja miten nämä kytkeytyy verkkokoulutukseen tai mikä verkkokoulutuksen pyrkimys on toimintakulttuurin muutoksen näkökulmasta.
Ja tuossa ensimmäisenä LAPE tavoitteena oli, että kohdataan lapset ja nuoret entistä paremmin, mutta että me ajatellaan, että kohdataan kaikki ihmiset entistä paremmin, niin että on lapsi tai nuori tai on kollega tai on yhteistyökumppani, johtaja, työntekijäasema, ihan mikä tahansa, kohdataan kaikki ihmiset entistä paremmin. Ne on aika yleisinhimillisiä asioita, mitä tässä verkkokoulutuksessa on, eli ei mitään uutta ja innostaa niin kuin erikoista, vaan sitä, että mikä on jo ihan Sokrateen ja Aristoteleen ajoilta tuttua. Mutta toi kiinnostuneen kunnioittavan myötätunnon asenne, niin se on oikeastaan, mitä ajatellaan, että millä tavalla toivottaisiin, että suhtaudutaan toisiimme. Ja kulttuurin muutosta, kun tuossa mietiskelin LAPE-näkökulmasta tai ihan kaikessa julkisten palveluiden näkökulmasta tai missä tahansa, niin vastaan tuli sitten ehkä hieman tähän ympäristöön, ei ennen niin kauhean viitattu lehti. Meillä on perheessä aktiivisia jääkiekkoilijoita muun muassa, niin Leijonat-lehdestä mä tartuin tällaiseen ja haluaisin vähän niin kuin avata sitä, ehkä siitä näkökulmasta katsoa, että tämä ei ole yksistään kenenkään, vaan tämä on meidän kaikkien yhteinen asia. Ja tähän on kaikkialla kiinnitetty tähän toimintakulttuurimuutokseen huomiota. Mutta jos mä lukisin täältä lehdestä, luodakseen toimintakulttuurin, jossa urheilija, yksilö on keskiössä, johtoryhmään turvautunut johtamisessaan motivaatioteoriaan, niin sanottuun itsemääräytymisteoriaan. Itsemääräytymisteoria määrittää, miten ympäristö vaikuttaa yksilöiden kolmeen perustarpeeseen. Nämä tarpeet ovat mahdollisuus tehdä valintoja, autonomia, pätevyyden tunne sekä osana jotakin oleminen. Tutkimus osoittaa, tämä tutkimus on siis tehty tuolla Vierumäen Haaga-Helian toimipisteessä, tai Haaga-Helian toimesta Vierumäen toimipisteessä. Ja tämä tutkimus osoittaa, että nämä kaikki kolme perustarvetta on tyydytetty, ja tämän vuoksi Naisleijonissa tehty toimintakulttuurin muutos on tuottanut menestystä. Ja pelaajat saavat osallistua päätöksentekoon, he tuntevat itsensä päteviksi sekä tuntevat olevansa osana jotakin. Ja mä ajattelen, että, ja kaikki voivat varmaan yhtyä siihen, että tästähän meilläkin on kysymys. Ajatellaan me lapsia tai sitten 16-vuotiaita nuoria, joka äsken oli tässä puheenvuoro, tai ketä tahansa. Mehän jokainen halutaan kuulua osaksi johonkin, ja se on meidän perustarve. Et sinällänsä niin kun mikä on saanut Naisleijonat menestymään, mikä saa meidän lapset, nuoret ja perheet voiman paremmin, mikä saa meidät itse kunkin voimaan paremmin, niin aika yhteinen. Sitten taas toisesta kontekstista tuli vastaan tällainen aivotutkija Katri Saarikivi, tämä on Aamulehdessä, mutta hän oli puhumassa sen yrittäjien mainostamiseen liittyvässä tilaisuudessa lähiaikoina. Ja hän korostaa siinä puheessaan empaattisuutta, ongelmanratkaisukykyä, hän puhuu kollektiivisesta älykkyydestä. Ja hänen viestinsä oli, että hän viittasi siinä myös robotiikkaan, että annetaan robottien tehdä se tehtävä, mikä heille sattuu tai sopii, mutta sitten, että kyllä ihmistä tarvitaan. Ja että hänen viestinsä on, että työ ei ole muuttunut varsinaisesti. Kaksi peruskysymystä jokaisen pitäisi esittää itselleen, että miksi me teemme työtä, keitä varten me teemme sitä työtä. Tämä on mun mielestä myös niin kuin tässä suhteessa meidän lasten ja nuorten perheiden kanssa työskenteleviä ajankohtainen kysymys, kun niin moni asia liittyy ja tuo paineita, on ne resurssit tai on ne joku rakenne, lainsäädäntö, mikä tahansa, mikä liittyy, se on valtava kuvio, mitä pitää niin kuin hallita ja mihin pitää sopeutua, mutta sitten, että millä tavalla me vastaamme itsellemme, että keitä varten me teemme tätä työtä. Hän tuossa totesi, että sielläkin puhutaan yritysmaailmassa, että ollaan herätty asiakaskeskeisyyteen. Niin, me tehdään töitä ihmisille ja meillä on ihmisiä töissä. Mutta sitten jos me palataan taas tähän
näistä ympyröistä. Ai, anteeksi, jos mä vielä tuosta rakenteesta sen verran, että ihan samalla tavalla niin meidänkin verkkokoulutuksessa että on rakenteet ja asenteet. Ne ovat niin kuin hyvässä vuorovaikutuksessa keskenään, niin Katri Saarikivi sanoi, että nyt jo voidaan parantaa vuorovaikutusta korjaamalla organisaation rakenteita, johtamalla niin, että järjestetään, mahdollistetaan tila ja aika, että voidaan oikeasti olla keskenämme vuoropuhelussa. Nyt sitten voidaan siirtyä sitten tähän verkkokoulutuksen materiaaliin, ja sieltä tulee opettajan. Kuuluukohan sinä opettajan näkemystä, jonka olen yhdistänyt toimintakulttuurimuutosajatukseen. Tässä samalla kun laitetaan, niin voisin kertoa semmoisen oman elämän kokemuksen, että mitä mä mietin, että mitä tarkoittaa, kun ajatellaan lapsia perheystävällisesti versus sitten palveluista lähtevästi. Mulle tulee esimerkkinä, että mä oon käynyt päiväkodin henkilökunnan kanssa tästä keskusteluakin, kun meillä on otettu syksyllä käyttöön meidän kunnassa kulunvalvonta. Mulla ei ollut mitään semmoista viisasten neuvoa, jota mä olisin lähtenyt nyt sitten avaamaan, että nyt mun mielestäni pitää lähteä tekemään tämä oppilaan kanssa näin, vaan me lähdettiin kanssa ihan samalla lailla siinäkin hetkessä tilanteessa liikkeelle siitä, että mä kysyin äidiltä, että miten sä haluaisit auttaa nyt minua ja oppilasta tässä tilanteessa, että mitä keinoja ja mitä mahdollisuuksia sulla olisi tulla nyt tähän meidän niin kuin huoleen mukaan. No kyllä tämä kokemus muutti varmasti mun tapaa, jota mä ehkä olin jollain lailla aikaisemminkin niin kuin ripauksen käyttänyt, mutta tässä tuli niin vahva kokemus siitä, että mulla ei tarvitse olla niin kuin etukäteen mietittynä lukemattomia keinoja ja vaihtoehtoja, mitä minä tarjoan tai mitä minä voin tehdä, vaan jotenkin se semmoinen luottamus ja tietynlainen vaan niin kuin rauhallisuus siihen, että kohdataan tämä tilanne ja sitten yhdessä keskustelemalla, kuuntelemalla, niin kuin antamalla se arvostus sille toiselle ja hänen ajatuksilleen, niin sieltä mä niin kuin löydän sen, että mikä on sitten se mun keino tulla tähän tilanteeseen. Se antaa mulle paljon semmoista niin kuin levollisuutta juuri, että mun ei tarvi olla se tietäjä tai se viisas neuvonantaja, vaan nimenomaan niin sehän on mulle jopa niin kuin helpompaa ja rauhoittavampaa kohdata näitä tilanteita, koska mä tiedän, että sit siitä yhteisestä pohdinnasta ja siitä toisen kuuntelemisesta se oikeampi tie varmasti tulee. Tässä niin kuin Anu-Liisan puheesta kuultaa se, että niin kuin toimintakulttuurin muutos näyttää siihen työn tekemisen etokseen, että mun ei tarvi ammattilaisena olla se tietopankki, antaa kaikkia vastauksia. Mulla ei tarvitse olla etukäteen ratkaisuja mielessä, mutta tässä kohtaa tekee mieli sanoa myös se, että kyllähän meidän niin kuin asiakkailla, potilailla on myös niin kuin käsillä toimintakulttuurin muutos. Kyllähän he ovat, tai me itse kukin, kun ollaan palveluissa, totuttu siihen, että se asiantuntija tietää ja kertoo. Niin tämä voi myös olla niinku semmoista hetkellistä turvattomuuden tunnetta ja epävarmuutta siellä asiakkaalla ja potilaalla, kun lähdetäänkin yhdessä miettimään. Että ei ole ihan niinku täysin semmoinen yhtäkkinen juttu. Ollaan tätä työtä tehty jo toki varmasti pitkään ja muuten, mutta että sillä ajatellen, että nyt me tässä yhdessä tarkastelemme ja mietimme, mikä voisi olla ratkaisu, niin joskus kyllä voi tulla varmaan mieleen asiakkaallakin, että no, helpompi tie olisi, kun joku antaisi mulle. Mutta lähtökohtaisesti, jos ajattelee, että kuinka moni meistä sitoutuu toisen antamaan suunnitelmaan tai ratkaisuun, niin se ei ole varmaan pitkäkestoisesti kestävä näkökulma. Mutta jos mä nyt kun aloitin sitä esimerkkiä, niin sanon sen tässä loppuun, että musta se avaa hyvin sitä, että hyvää tarkoittain tehdään asioita. Ja nyt meidän kunnassa tosiaan otettiin varhaiskasvatuksen kulunvalvonta, eli meidän lapsi leimaa itsensä kellokortilla sisään ja ulos päivittäin. Ja tämä ajatus niinku siinä mieltä, että sehän lähtee täysin palveluista tällä hetkellä, koska sillä ei ole mitään muuta niinku
motiivia tai tavoitetta kuin se, että osataan mitoittaa henkilöstömitoitus oikein. Ja meidän päiväkodissa, kun tiedetään, tällä hetkellä siis ei ole, mutta tulevaisuudessa sille saattaa tulla jotakin muutakin näkökulmaa, mutta meidän päiväkodissa oli sitten niin lastentarhaopettaja, sanoi, kun tietää, että meillä on 4 lasta, niin hän oli jotenkin niin myötätuntoinen, kun tämä asia tuli esiin, että minä kyllä niin kuin ymmärrän, että kun pitää muistaa 1,5 kuukautta etukäteen käydä laittamassa sinne se suunnitelma, millä tavalla teidän lapsi on hoidossa, niin mä kyllä ymmärrän, että se saattaa unohtaa, koska sit se menee lukkoon ja sitä ei voi korjata enää sitten myöhemmin. Ja sitä pohdittiin siinä paljon. Sitten me mietittiin että yhdessä, että niin, että lähteekö se lapsen ja perheen tarpeesta se kulunvalvonta, vai lähteekö se palveluiden tarpeesta. Tässä näkyy hyvin selvästi, että palvelut tarvitsevat sitä, ja se saattaa jopa aiheuttaa niin kuin ylimääräistä tuskaa joillekin perheille, kun meinaa asia, että kaikki pallot on ilmassa ja meinaa asiat unohtua välillä, niin vaikka eihän se iso vaiva ole, mutta yksi ylimääräinen muistettava asia jälleen kerran. Joo. Ja nyt sitten, tuossa varmaan toi, menikö meillä se johto? Joo, se tulee se johtaminen. Joo. Taustatusta vähän tähän toimintakulttuurin näkökulmasta, eli verkkokoulutuksen tavoitteena on toimia välineenä sille yhteiselle pohdinnalle. Se näin niin kuin varsinaisesti suihkuteta tietoa kollegan käsitettä lainatakseni, mutta että se ajatus on niin, että päästään pohtimaan yhdessä, mitä tämä tarkoittaa meille, mistä me tiedetään, että tämä, mistä näkyy, että on lapsi- ja perheystävällistä toimintaa, tai että nämä yksittäiset ratkaisut on lapsi- ja perheystävällisiä, tai että jos me kysyttäisiin lapsilta ja perheiltä, ovatko he sitä mieltä. Mutta verkkokoulutus ja opas toimii kiinteänä kokonaisuutena tukemaan toimintakulttuurin muutosta, tai jos ymmärrettävämmin sanotaan, niin lapsi- ja perheystävällisen toiminnan edistämistä. Tämän tyyppinen toiminta kaipaa johtamista, ja siellä on tehty uutena pakettina johtamisen osio, joka on aika laaja, ja sen tavoitteena on tukea lapsi- ja perheystävällisen toiminnan johtamista ja antaa siihen välineitä. Ja meillä on tehty tätä materiaalia ainoastaan vuosikausia jo koottu ympäri Suomea ja syntyneistä kehittämistöistä ja keskusteluista ja kaikesta. Ja nyt sitten tähän on koottu, tehty tuissitaikureiden kanssa Exoten johtotähtenä ihminen. Strategia ohjaa kehittämistyötä. Palvelujen kehittäminen on pitkäjänteistä puuhaa, jossa kuluu kahvia ja hermoja. Kukapa ei haluaisi perheiden ja lasten parasta, mutta arjessa tämä on helpommin sanottu kuin tehty. Johdon täytyy pitää langat käsissä. On tehtävä päätöksiä ja löydettävä yhteistä aikaa tavoitteiden työstämiseen. Onneksi mitään ei tarvitse nyhjäistä tyhjästä. Katsotaanpa pari oppia Exotesta. Ensinnäkin, muutos käynnistetään ylhäältä, tarpeet tulevat alhaalta. Johto tekee päätöksen, josta toiminta lähtee liikkeelle. Perheiden, päättäjien, johdon ja työntekijöiden vuoropuhelu on alusta alkaen ratkaisevassa roolissa. Toiseksi, sitoutuminen syntyy osallisuudesta. Johto voi luoda tavoitteita yksin, mutta vasta työntekijät ja asiakkaat saavat veneen liikkeelle. On fiksua kouluttaa ja sparrata keskijohtoa, joka varmistaa yhteisten tavoitteiden toteutumisen arjessa. Kolmanneksi, kehittäminen vaatii yhteistä aikaa. On uskallettava johtaa rohkeasti ja etsiä yhdessä uusia näkökulmia ja parempia ratkaisuja. Aina on aikaa pysähtyä pohtimaan, mitä tämä tarkoittaa minun työssäni sekä lapsille ja perheille. Neljänneksi, luotetaan toisiimme. Pyörityksen keskellä yhdessä sovitut arvot, visio ja strategia ovat selkänoja kaikelle toiminnalle. Ne mahdollistavat jatkuvan kehittämisen ja ohjaavat käytännön työtä. Yhteinen johtotähtemme on ihminen, jonka tarpeista kaikki lopulta lähtee.
Joo, nyt mä yritän lyhyesti esitellä teille tämän kokonaisuuden, mistä tässä kaikessa on kyse. Ja kuten Katja tuossa jo sanoi, niin meidän ajatuksena tässä on nyt se, että... Joo, onko tämä nyt se? Otatko se nettisivu? Joo, nettisivu, kyllä. Okei. No niin. Joo. Elikkä tässä nyt näette meidän tämän verkkokoulutuksen niin kuin etusivun. Ja täällä pohjalla on linkki tähän meidän oppaaseen. Mä avaan tämän oppaan nyt ensin, näette, se on tosiaan tämän näköinen. Pistää vähän pienemmälle, niin näette sen. Mä kerron ensin lyhyesti, mitä opas sisältää. Eli oppaassa on kaksi osaa. Ykkösosa, joka on tätä tämmöistä kokonaisuutta, mistä nyt tässäkin on puhuttu, eli että miten rakennetaan luottamusta, miten toimitaan yhteistyössä niin, että siinäkin vaiheessa, jos tulee jotakin haasteita vastaan lasten perheiden kanssa, niin pystytään jatkamaan sitä yhteistyössä toimimista. Miten toimitaan eri palveluiden välisessä yhteistyössä sen lapsen ja perheen hyväksi. Ja tätä ei ole rakennettu palvelun näkökulmasta, vaan me on yritetty kaikkemme, että me olisi saatu tähän enemmänkin se lapsi ja perhe sinne keskiöön. Eli täällä on nämä periaatteet on sellaisia, että niitä pitää koko ajan soveltaa, niitä pitää miettiä, että mitä tämä tarkoittaa. Niin kuin tuossa Eksoten videossa oli, että mitä tämä tarkoittaa minun työssäni. Tämä on se lähtökohta tälle. Ja meillä on tässä oppasan tämä ykkösosion lisäksi on toinen osa, joka on tämmöinen lakiosio, johon on koottu nyt yhteistyötä ja tiedonvaihtoa koskevaa lainsäädäntöä yksin kansi. Ja se toimii tämmöisenä enemmän niin kuin hakuteoksena. Se on aika laaja. Se on joku semmoinen satasivunen suurin piirtein ja sieltä voi sitten jokainen hakea sitä oman toimialansa ja oman työnsä kannalta oleellista näkökulmaa. En kuvittele, että nyt otatte oppaan käteen ja jokainen teistä lukee sen niin kuin kannesta kanteen ja sitten sen jälkeen tiedetään kaikki, mistä tässä on kyse. Että on aika raskasta luettavaa se toinen osio varsinkin ja sen takia me on enemmän puhuttukin, että tämä on niin kuin hakuteoksen tyyppinen. Mutta siellä on myös pyritty tuomaan jotakin konkreettisempaa esimerkkiä ja mitä käytännössä on tehty. Ja tämä ykkösosassa on sitten enemmän niin kuin tämmöistä konkreettista, ehkä ohjeistuksen tyyppistä. Ja ajatuksena olisi, että jokainen voisi käydä ensin jollakin tavalla läpi tämän oppaan. Varsinkin sen ykkösosion, tutustua myös kakkososioon. Ja sen jälkeen sitten tätä verkkokoulutusta tehtäisikin erilaisissa yhteistyöryhmissä. Esimerkiksi työyhteisön kehittämispäivässä tai jossakin yhteistyöverkostossa tai tämän tyyppisessä. Eli tämä on rakennettu nyt niin, että tällä pyritään jo itsessään tämän koulutuksen hyödyntämisellä pyritään viemään eteenpäin sitä monialaista yhteistyötä. Tässä on kuusi osiota. Ensimmäinen on tämmöinen kuin tutustus sisältöön ja täältä löytyy nyt sitten lähtökohtaisesti jo niin kuin vähän ohjeistusta siihen, että miten kannattaa tehdä. Tämä on LAPE-kytköksessä. Täällä on Maria-Kaisan esittely tähän LAPEn näkökulmasta ja sitten toisaalta myös äidin näkökulmasta. Sitten on tämmöinen osio, kun näin hyödynnät verkkokoulutusta, jossa me just tuodaan nyt näitä ideoita ja ajatuksia esiin, että miten teidän kannattaa tämän kanssa lähteä toimimaan. Sitten meillä on vähän avattuna tätä lapsinäkökulmaa ja tänne on tulossa vielä lisää materiaalia. Tämähän ei koskaan tämmöinen verkkokoulutus ja tämän tyyppinen työväline varsinkaan ole täysin valmis, eli tämähän kehittyy edelleen koko ajan. Ja sitten täällä on tämmöinen lapsen silmin osio, josta saatte sitten yhden makupalan vielä tässä tämän meidän osuuden lopuksi tänään. Eli on vähän kaikkien näkökulmaa pyritty tähän tuomaan. No sitten
Seuraava asia on luo luottamusta, jossa lähdetään liikkeelle siitä. Mä näytän, avaan nämä niin, että te näette nämä, mitkä nämä on nämä pääsisällöt. Täällä on aina jokaisen tämmöisen pääsisällön vieressä on tämmöinen palluri, missä sanotaan aika. Tällä on, tämä on semmoinen oikeastaan ehkä enemmän tekninen ominaisuus, koska tässä te voit vähän hahmottaa, että kuinka monta niin sanottua diaa tässä kussakin paketissa on, kun te näette tämän. Että jos tässä ekassa sanotaan 10 minuuttia, niin okei, siinä on yksi tai kaksi diaa, että siinä on se video ja sitten siinä on ehkä pohdintakysymyksiä. Nämä on suuntaa antavia, nämä ei todellakaan kerro sitä oikeasti, paljonko teillä menee tämän tekemiseen, koska se riippuu ihan nyt täysin siitä, millä tavalla te lähdette tätä työstä. Eli mä sanoisin, että vaikka sanotaan luottamus lapsen ja perheeseen, täällä on 30 minuuttia, niin jos oikeasti käydään todella keskustellen ja ruvetaan pohtimaan oman työn näkökulmasta ja miettiä, että miten meillä kannattaisi tehdä ja niin edelleen, niin se ei mene 30 minuutissa, vaan siihen voi ajatella, että siihen ottaa esimerkiksi jonkun 3 tunnin koulutuksen tai tämän tyyppisen. Nämä on isoja nämä sisällöt. Ja sen takia kannattaa ensin retorisesti käydä läpi, katsoa, mitä se sisältää, ja sitten pohtia, että miten nämä kannattaisi lähteä käymään. Koska se ei ole ehkä kenenkään etu, että ajattelee, että okei, läpikäyty, käyn nämä kaikki tästä. Ja sieltä varmaan löytyy sellaista sisältöä, että helposti sanoo, että no näinhän minä juuri ajattelen, niin näinhän me toimimme, ja no tämä on hyvä asia, ja voin allekirjoittaa tämän. Mutta itse asiassa sitten, jos me puhutaan toimintakulttuurin muutoksesta, mistä Katjakin äsken puhui, niin mehän kaikki tiedetään, että se ei ehkä ole ihan niin yksinkertaista, että me luetaan joku ja ollaan samaa mieltä, vaan että sitten me lähdetään todella pohtimaan ja puimaan sitä asiaa keskenämme ja miettimään, että miten tätä kannattaisi tehdä. Ja oikeita ratkaisuja täällä ei ole. Täällä on ehkä jotakin, täällä on osviittaa, tässä on hyviä ideoita, täällä on ajatuksen herättäjiä ja tämän tyyppisiä. Mutta tiedetään myös, että tilanteet ovat niin moninaisia, minkä kanssa me työskennellään, että on hirveän vaikea mennä yksioikoisia oikeita ratkaisuja kirjoittamaan yhtään mihinkään oppaaseen. Että niitä ette varmasti täältä löydä, mutta löydätte toivon mukaan sellaista työvälinettä, että pääsette asioissa eteenpäin. Ja se on niin kuin tämän tarkoitus. Eli tässä puhutaan siitä luottamuksen rakentamisesta, joka on se kaiken pohja, jos lähdetään miettimään tätä toimintakulttuurimuutosta. Sen jälkeen on tämmöinen osio kuin ota puheeksi. Ja tämä ota puheeksikaan, tämä ei tarkoita nyt puhtaasti sitä, että kun meille herää joku huoli, vaan että ylipäätään, miten me otetaan puheeksi, miten me kohdataan, miten me ollaan vuorovaikutuksessa toistemme kanssa. Että se lähtee jo siitä liikkeelle. Ja sitten täällä tullaan siihen, että okei, sitten kun huoli herää, niin miten tämä niin kuin hyvä jo alkanut vuorovaikutus jatkuu. Ja miten me kohdataan ne asiakkaat siinäkin tilanteessa sillä tavalla, että me ei niin kuin, katkaista sitä meidän vuorovaikutusta ja heikennetä sitä suhdetta. Sitten on kolmas osio, varsinainen osio on näistä sisältöosioista, eli suuntaa yhteistyöhön. Ja tässä nyt sitten pohditaan sitä, että tämä on vähän vaikeaa hiiren kanssa scrollata. Että mitä sitten, kun tarvitaan enemmän yhteistyökumppaneita. Eli ei enää omat keinot ehkä riitä siellä meidän toiminnassa. Ja me tarvitaan muita yhteistyökumppaneita mukaan ja ruvetaan puhua siitä monialaisesta työstä ja siitä, että mitenkä parhaiten rakennetaan sit verkostoa niin kuin lapsen, nuoren, perheen ympärille. Ja täällä on myös tämmöinen osio, mitä tehdä, kun epäilet lasta kohdeltavan kaltoin. Ja tämä on sitten aika massiivinen osio, mutta toisaalta täällä on ihan semmoista myöskin hyväksi ja tutkimuksellisestikin hyväksi koettua materiaalia löytyy täältä vaikean asian kohtaamiseen ja toisaalta myöskin sellaista tietoa, joka ehkä meidän kaikkien pitäisi työssämme tietää, kun lasten ja perheiden kanssa toimitaan. Tunnelait-osio. Tämä on sitten ainoa osio, missä on niin kuin tämmöisiä perinteisempiä, voisi sanoa, perinteisempään oppimiskulttuuriin liittyviä välineitä. Eli täällä on kaksi testiä. Täällä on alkutesti ja lopputesti. Ja nämä on nyt oikeastaan sillai, nämä on tärkeä asia. Nämä liittyy itse asiassa aika paljon nyt niihinkin asioihin, mistä Suvi
Anna tuossa puhui, eli tämmöisiin lapsen oikeuden periaatteisiin ja ehkä tämmöisiin yleisempiin lain periaatteisiin, jotka meidän kaikkien pitäisi tietää. Ja tämä testi on sama kahteen kertaan. Eli ensin teette alkutestin ja sitten vielä käytte näitä asioita läpi ja sitten voitte katsoa, että mitä lopputestissä tapahtuu. Ja lopputestissä tulee sitten vastaus, että oliko oikein vai väärin. Ja se kehottaa teitä sitten menee takaisin tänne koko materiaaliin, jos meni ihan pieleen. Eli 9/10 pitäisi periaatteessa saada niin kuin oikein. Että tässä on nyt oletusarvo se, että nämä asiat todellakin osataan. Ei mitään paineita. Joo. Että joo. Nämä on vähän semmoisia mielenkiintoisia asioita, että mitenkä näitä pitäisi. Niin kuin, mutta me haluttiin yksi tämmöinenkin osio tänne. Ja täällä on sitten, tämä on ehkä se kaikkein, niin kuin voisi sanoa, raskain paketti, koska täällä on myös eniten nyt oikeasti sitä semmoista niin kuin ihan faktatietoa, että miten toimitaan, mutta erittäin hyvää kokonaisuutta. Sitten on tämä johda kokonaisuutta osio, jossa on ensin tämmöinen johdanto, jossa vähän kerrotaan ehkä siitä, että millä tavalla tätä osiota juuri voisi hyödyntää nyt. Eli tähän on erikseen haluttu vielä tuottaa tämmöinen osio, jossa että miten tämä verkkokoulutus toimii sen toimintakulttuurin muutoksen tukena. Ja tämä on nyt ajateltu niin, että tämä johtamisen osio on kohdennettu nimenomaan niin kuin johtajille, päättäjille, mutta siis tämähän on avoin, koko tämä verkkokoulutus on avoin kaikille. Et toki nämä kaikki kannattaa käydä läpi, mutta että täällä on ehkä enemmän sit semmoista materiaalia, joka liittyy just nyt siihen, että mitenkä tätä kokonaisuutta hyödynnetään. Et esimerkiksi jos ajatellaan vaikka, kun me kerättiin materiaalia ja me kerättiin hyvin paljon niin kuin näkökulmia jo tämän pilottivaiheen aikana, niin esimerkiksi Helsingiltä tuli vahvasti sellaista palautetta, että se on tosi tärkeää, että johto ohjeistetaan riittävän hyvin tämän hyödyntämiseen ja toisaalta myöskin, että johto ohjeistetaan käymään tämä kokonaisuus sillä tavalla läpi, tämä koko verkkokoulutus, että he on ne, jotka pystyvät myös sitten niin kuin sanoa, että mihin osioihin kannattaa niin kuin enemmän panostaa siellä omassa kunnassa ja maakunnassa, että koska sehän vähän riippuu siitä, niin kuin missä työskennellään ja kenestä on kysymys, että mikä osio näistä painottuu enemmän. Jolloin se on hyvin tärkeää, että mietitään niin kuin sitä, kun lähdetään tätä toteuttamaan. Ja sitten täällä on tämä osio, tämmöinen kuin lapsi- ja perhelähtökohtana päätöksenteolle, missä sitten tulee niin kuin just esimerkiksi lapsivaikutusten arviointiin, lapsibudjetointiin liittyvää asiaa, jotka on niin kuin vahvasti nyt siellä LAPEn toimintakulttuurimuutoksen osiossa mukana. Ja koska LAPE menee eteenpäin koko ajan ja kehittyy ja koko ajan tulee lisää tietoja ja lisää ajatuksia, niin myös on ajatus, että myös tänne tuodaan LAPEn myötä koko ajan myös enemmän välineitä, vielä lisää. Että sillä ei kannata ajatella, että nyt me ollaan tämä käyty ja nyt tässä ei ole meillä enää mitään, vaan ajatuksena on, että kyllä tämmöisen välineen olisi tarkoitus myös kehittyä koko ajan. Ja joo, mutta mä en varmaan tästä nyt näistä sisällöistä enempää. Teillä on nyt tästä aamusta alkaen kaikilla tämä linkki käytössä. Ja käykää hyvät ihmiset katsomassa ja hyödyntämässä ja tutustumassa. Ja meillä on vielä tässä pari pientä juttua. Ja sen jälkeen sitten voidaan vähän keskustella vielä. Eli nyt se diaesitys tällaista. Se, mistä me puhutaan, kun me puhutaan, että tätä verkkokoulutusta ei ole rakennettu erityisesti tai millään tavalla minkään palvelun tai ammattiryhmän näkökulmasta, niin se ajatus perustuu ei siihen, että me ei kunnioitettaisi ammatteja ja palveluita, vaan se ajatus perustuu siihen, että me emme pysty mitenkään rakentamaan sellaista koulutuspakettia, jossa olisi otettu kaikki huomioon joka ikisen palvelun tai ammattiryhmän näkökulmasta. Ja tämä on ajateltu niin, että siellä on kaikille yhteiset ilmiöt
olemassa. Tämä luottamuksen rakentaminen, puheeksi ottaminen, kohtaaminen, vuorovaikutus ja yhteistyön tekeminen. Ja sen vuoksi se soveltamisohje onkin niin, että kuten mä aina neuvon minua kuunneltavan, niin myös, että miten käyttää tätä verkkokoulutusta. Että ajatelkaa, että mitä minä tästä ajattelen, mitä tämä tarkoittaa minun työssäni. Millä tavalla soveltaa näitä asioita, vaikka ne ei just ihan tismalleen ole malliesimerkki mun omasta ammatista tai kentästä, missä työskentelen, tai järjestötoimijalla, että ei ole ihan niin kuin just sinne soveltuva, mutta se idea siellä on sellainen, minkä mä uskon, että kaikki pystyy jakamaan jokaisesta esimerkistä ja kaikesta noista, että se ei, toivottavasti välittyy semmoinen tunnelma, että tämä on kaikille yhteinen. Ja Päivi tuossa mainitsi siitä, että on jo rakennettu niin, että tätä ei ole ajateltu yksin tehtäväksi. Ja se on nimenomaan siitä, että edistää jo tällä tavalla yhteistyötä, mikä on yksi, mitä avauspuheenvuorossakin kuultiin, että mikä on yksi semmoinen niin kuin keskeinen asia, yhteistyön tekeminen. Kenelläkään meistä ei ole yksin viisautta, vaan se viisaus syntyy yhdessä tähän väliin keskenämme vuorovaikutuksessa ja yhteistyössä olemalla. Mutta sitten siihen, että mitäs tästä nyt sitten? Työ on niinku oikeastaan vasta alkutekijöissään. Verkkokoulutus ja opas voidaan täten julistaa niinku avatuksi juhlallisesti. Mä oon ympäriltä kuullut odottavia lausahduksia, että no vihdoinkin, ja mutta että tämähän toimeksianto muuttui tässä välissä, että kyllä tämä aika nopeasti on sitten loppupeleissä tähän muotoon saatettu. Että voidaan se kuulostaa, mutta mitä tästä tämän jälkeen sitten? Meillä ei ole ajatuksena, että nyt sitten tämä nyt olisi valmis, niin kuin Päivi sanoi, ja lähtisi elämään tästä omaa suloista elämäänsä, vaan ajatus on niin, että me aletaan tämän Lapen aikana implementoimaan verkkokoulutusta niin ajatuksella kokeilemalla oppien. Eli me tehdään, meillä on vähän tullut jo kiinnostusta 3 maakunnasta, että me alettaisiin heidän kanssa käymään tätä sillä tavalla läpi, että me saadaan itse siitä koko ajan opit ja pystytään muokkaamaan, kun meidän niin kuin aito tavoite on niin, että tämä on kaikille teille hyödyllinen, jokaiselle toimijalle hyödyllinen. Me ei olla haluttu omaa työpanosta laittaa mihinkään, mikä ei palvelisi oikeasti. Ja se, että näitä ei ole rakennettu THL Norsunluutornissa, vaan me ollaan ehkä apuna sille, että mitä kaikkea tästä valtakunnasta, mitä kaikkea osaamista ja ajattelua on jo syntynyt, ja se on koottu tähän, ja nyt sitä lähdetään vielä kehittämään eteenpäin. Eli lähdetään viemään niin, että win-win asetelma, eli maakunnat saa meiltä tämmöistä kädet savessa yhteistyötä, ja sitten me saadaan sitten ne opit, että miten tätä voitaisiin vielä parantaa, mikä on hyödyllistä, ja kokemuksia siitä, että millä tavalla tätä oikeasti kannattaa hyödyntää. Ja sitten kyllä kaikki pääsevät tähän mukaan. Eli tämän intensiivisemmän työskentelyn lisäksi niin me rakennetaan semmoinen puimalasarja, jonka tarkoituksena on sitten se striimataankin, ja nämä nyt on alkuajatuksia, mutta rakennetaan niin, että jokaisella on mahdollisuus päästä osalliseksi tähän kehittämiseen, ja että se tuki tulee sitten sitä myötä mukaan. Mielenkiintoista nähdä, että missä vaiheessa verkkokoulutus on sitten, kun tämä LAPE-hanke on päättymäisillään. Meillä on suuret odotukset, mutta katsotaan, minkälaiseen muotoon tämä on kehittynyt. Ja nyt sitten Päivi lupasi teille makupalan vielä sokeripohjalle. Ja itse tärkein asia tähän loppuun. Mielestä esimerkiksi siinä on tärkeää, että mua kuunnellaan, kun yleensä jos mä sanon jotain, niin mun, varsinkin mun vanhemmille, niin jos yleensä se on jotain tosi tärkeää asiaa. Mä tiedän siitä, että aikuinen on ystävällinen, että se katsoo mua silmiin ja puhuu iloisella äänellä. No, mä tiedän, että aikuinen kuuntelee mua esimerkiksi silloin, jos se vastaa. No, että se katsoo silmiin ja
Ja sit se niinku, vaikka jotain vähän surullisempaa, niin se alkaa lohduttamaan. Ja et sit se on kuullut se asian, tai sit jos ei ole kuullut sitä, niin sit se kysyy, että voit se sanoa uusiksi. Niin, kysyy ja odottaa nätisti, että kun se lapsi on sanonut sen asian. Mielestäni kivaikuinen on sellainen, että jos mulla on joku semmoinen paha miele, niin mä voin kertoa sille niin, että se kuuntelee mua. Siitä, että se katsoisi mua silmiin ja on silleen, että se tietää, mitä mä sanon. Ja mun mielestä hyvä valmentaja on semmoinen, joka kumminkin meidän esimerkiksi joukkueessa niin on kanssa aika paljon semmoisia, jotka vaan puhelee koko ajan eikä treenaa, niin siinä tapauksessa pitäisi vaikka kerran laittaa juokseen kentän ympäri tai jotain. Muuta se ei yleensä tee, kun me ollaan kumminkin fudiskentällä. Niin useimmiten se ei laita, vaan se vaan uhkailee sillä. Musta on tuntunut tosi kivalta esimerkiksi, kun mä kävin tuolla terveydenhoitajan luona tuolla koulussa, niin silloin esimerkiksi se oli aika tosi ystävällinen. Silleen ainakin aika ystävällisesti eikä kauhean niinku negatiivisesti ja niin nätisti eikä huuda. Mun mielestä pitäisi sanoa se vähän semmosella kivemmalla äänellä. Yleensä se on silleen nyt oikeesti. Mielestäni aikuisin pitäisi puhua lapselle niin, että sillä lapselle tulee hyvä mieli. Että jos sillä lapsella on joku semmoinen surullinen asia, niin sitten aikuinen kuuntelee sitä ja lohduttaa sitä, jos se on silleen. Esimerkiksi jos koulussa on tullut niin kiusatuksi, niin se voi sanoa sille opettajalle, että voisi katsoa, ettei sitä enää kiusata. Niin, ettei huuda ja puhu kivasti ja kohteliaasti. Laitetaan se loppuun vielä se linkki ja sitten ei muuten siinä keskustelun yksi. Joo, nyt, joo, kyllä. Meillä on tuossa vielä yksi, me laitetaan se dia, missä näkyy ne toi tuolta vielä, toi dia, niin näkyy se osoite sitten siitä. Niin, jos tulee kysymyksiä. Se linkki niin, on näkyvissä. On. Niin, nyt on hetki aikaa ennen lounalle lähtöä, niin kysyä ja tarkennuksia. Mutta eikö se ollut hieno? Minusta tämä oli ihan mahtava. Yeah. Taputetaan vielä yksi kerta. Oli ihan... Niin, ylös piti noussa, joo. Ihan huippuhieno työ. Semmoista voisin kysyä, että onko täällä paikalla minkään niin kuin oppilaitoksen edustajia, ammattikorkeakoulun tai yliopiston tai muun, koska kun Suvi-Anna kun päätti sen puheenvuoron, niin hän muistutti, että se ammattilaisten osaamisen uudistaminen on aika keskeisessä asemassa siinä, että miten tämä uusi toimintakulttuuri ja lapsi- ja perhelähtöisyys juurtuu. Ja niin varmaan on hyvä, sähän voisit vaikka kommentoida, missä oppilaitoksessa sinä olet? Töissä. Joo, mä oon Helena Prick-Saima ammattikorkeasta, koulutuspäällikkö, sosiaaliala. Ja kyllä niin kuin sillä mielin tässä kuuntelin, että mitä tämä esimerkiksi tarkoittaa sote-alan koulutuksen niin kuin näkökulmasta käsin, että ihan tärkeitä asioita nousee esiin. Ja oliko muita oppilaitoksista? Siellä oli. Mä oon Ella Keskikorhonen Kaustisen opisto ja lapsi- ja perhetyön perustutkinto, eli jo perustutkinnossa on todellakin hyvä lähteä. Lastenohjaajat valmistuu lasten ja perheiden kanssa työskentelemään ja heti tuli sellainen olo, että vielä enemmän. Siinä on jo siinä koulutuksessa hyvin, mutta tämä on tosi tärkeä asia. Joo. Ja eikö tätä voi oppilaitoksetkin käyttää? Ehdottomasti. Tämä on just sellainen, mitä ollaan ajateltu, että tässähän saa helposti niin kuin hyviä kokonaisuuksia, joita voi hyödyntää siellä ihan perusopetuksessa mukana, että ehdottomasti kannattaa. Joo, ja kannattaa siellä omassa maakunnassa ja kunnassa niin myöskin olla tämän LAPE-muutostyön kannalta yhteydessä
ammattikorkeakouluihin, yliopistoihin, toisen asteen oppilaitoksiin, että he hoksaavat tämän ja myöskin niin kuin alkavat miettimään sitä, että miten niitä peruskoulutuksia sitten pitäisi uudistaa, että nämä otettaisiin huomioon, koska varsinkin ammattikorkeakoulut ja yliopistothan on hyvin itsenäisiä siinä, että minkälaisia ne opetussuunnitelmat on. Toisella asteella varmaan tässä reformin myötä, kun näitä uudistetaan näitä suunnitelmia, niin siinä varmaan osa näitä pystytään huomioimaan. Joo. Oliko vielä jotakin näkökohtia vai tuntuisiko, että olisi semmoinen lounasaika? Vähän levotonta. Niin. Voisi olla hyvä, että lähdetään sulattelemaan näitä asioita lounaan merkeissä. Ja vielä ihan semmoinen tieto isku, että kun Suvi-Anna Hakalehto viittasi semmoiseen artikkeliin, joka oli jossakin oikeustieteellisessä aikakausilehdessä, niin se sama, varsin aika lailla sama artikkeli on tuolla STM:n lapenmuutossivuilla tieteellisen neuvoston mun alakohdan alla, että sieltä löytää sen Suvi-Annan kirjoituksen. Kiitoksia kaikille ja